Joo, tämä ei muista settejä, nämä tiimiksot. Joo, niin on. Joo. We have far less of fuel in. Joo, voin mä kokeilla. Eihän se vielä kuoli, vai onko se menossa? Voi perkele. Meikäläinen vaan ihailee tässä. Joo, mä käyn kokeilla.
Ei parane, ei. Ottaa haltuun vaan. Joo. Kasakko lyöt kisaa bensat tankkiin vain. Niinpä. Mitäs oli se kierrosmäärä? 45, kun me laskettiin. Joo. Tuotapa en osaa sanoa. Pitää seurata tuo kello, kun se tulee se lähtö.
Niinpä, ja sulla on varmaan se juttu päällä siellä, että sä näet sen kulutuksen vai näetkö sen? Senhän voi sillä sitten laskea sen tarkan sen bensamäärän. Thank you.
Warm-up is over. You'll need to click the green grid button to be placed on the starting grid. Aika lähti nyt loukkoon jo. One lap to green. Line up on the left side. Pit road is closed. Joo, näköjään ollaan. Mä koko ajan nollilla näyttää olevan vielä kello, ettei se on lähtenyt vielä. Oo, voi ajaa kyllä. Ei haittaa mitään, että jos ei vaiha. Mutta onko raaka peli ilman vaihtoa vaan? Get ready, going green. Don't pass the 44 car. The pace car is in. Green, green, green. Pit road is now open. The leader.
clear. You're in first. Tällä ei varmaan kaikki kulku pohjilaisella nokkalytyysä jo tässä autossa, mikä on sun takana.
Next car's the leader. Clear.
Mä luulen, että tuolla on nuori kuurenkat aivan tahtis, kyllä se on niin puskettanut silleen, että... Alkaa vissi eturenkaat olla aika takkis. The next car's the leader. Joo, laske bensat sitten. Kaksi litraa on mennyt.
58 oli tuossa viivalla jäljellä. You got a slow car on the left. Go right. Se on 42. 42 graammia, että laski väärin. Elikkä... Niin. Kyllä. Joo. Tää meni pitiin, että on tää takana. Nyt piti seinään, tää piti seinään. Tämä on ulkona. Se tota taitaa Lapissa vaihtaa ne renkaat. Mä menen käymään savuilla, niin 7 min saa vielä ja sitten vaihtuu chauffeuri. Thank you.
Tuppikile vaan. On. Tavarollasti sisään tulla. Näyttää vilikku. The next car's the leader. Car on your left. Keep to the right. Still there. Clear on the left.
Okay, you are the leader. That car's a lap down. Car on your left. Clear.
That car's a lap down. Mitähän tää seikkailee? Car right. Clear. Thank you.
That car's a lap down. Car right, clear.
14. You won! You deserve that win. Well done. Olipa se pitkä puolituntinen ajaa itsekset. Joo, mä kans ihmettelin, että miten helvetti se voi tuossa eessä olla, kun mä lähdin pitiltä. Joo, kun sä jo, silloin kun sä olit siinä, niin tota, siinä loppupäässä, niin yhden, kahden, kolmen kierrosaikoja, ja sulla oli 1.20, 1.21 siinä hujakoilla, mutta ei jumalauta, että miten on mahdollista. Katos, and well done, fast Finns. Neljä kiekkaa tuli. Se oli loppupeleissä aika puhas kisa tuo. Ei tullut off trackkeekkaan kyykkystä. Joo. No. Hieman se meni liposen oloiseksi tuo takapää kyllä tuossa.